Nyt on suomalaisessa urheilussa taianomainen hetki. Jos rima putoaa, Vilma Murto on Euroopan mestari. Stefanidi, kolmas yritys, juoksee läpi. Vilma Murto voittaa EM-kultaa. Hän palauttaa Suomen mitalikantaan. Hän palauttaa Suomen kultakantaan. Vilma Murto aivan jäätävän kova lopussa. 4.80. Mutta ei pura vielä latausta. Vilma Murto tarttuu. Se ei pääse. On huikein kova urheilija. Nyt ei lähdetä vielä menekään lipunliihottelukierrokselle. Täällä on mahdollisuus parantaa vielä omaa ennätystä, parantaa vielä Suomen. Ei ole Murtokaan niitä tunteita vielä valloilleen päästänyt. On tiukka fokus tässä kilpailussa ja vielä tässä 4.85. Jotain kertoo, missä korkeuksissa liikutaan, että tämä tulos sivuaisi Euroopan mestaruuskisojen kisaennätystä. Mitä Koivunen katselee tarkkaavaisesti.